Huomenta päivää. Se on elokuun loppupuolta jo. Lauantai 28. päivä. Keli on hieno tänään ton pitkän epävakaisen jakson jälkeen. Nyt ollaan täällä Palokan kirrissä. Semmonen kymmenkunta kilometriä Jyväskylästä pohjoiseen nelostietä Ouluun päin. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin tässä tehdään vähän tiehommia. Elikkä tässä on nyt tää uusi nelostie tulossa. Ja tässä on suurin, syvin, korkein, miten se nyt sanotaan, kallioleikkausoperaatio, mitä on koskaan tehty Suomessa, kun on teitä rakennettu. Se on nyt tonne Tikkakoskelle asti, vai onko peräti Hirvaskankaalle asti, suunnitteilla tää uusi. Siellä nelostie menee alapuolella. Ja aikataulussa kuulemma ollaan. Mä näin jonkun klipin tuossa uutisissa. Ja hyvältä näyttää. En nyt muista milloin se on valmis, mutta olisiko se sitten jo ensi vuoden puolella. Mutta tosiaan niin aika huimat on nämä kallioleikkaukset tässä. Siellä on nytkin jotain kavereita töissä. Homma etenee. Siinä on vähän murskaamoa. Hurjasti täällä on, tuollakin on ajoneuvoja parkissa. Hurjasti on porukkaa tietysti töissä, kun tää on näin iso tää homma. Siellä on Alvajärvi taustalla. Siitä vedet laskee Palokkajärveen, siitä Jyväsjärveen ja sitten Päijänteeseen. Tämmössiä. Tältä näyttää tällä hetkellä tämä työmaa. Siitä se etenee. Näin. Tämmönen pieni klippi täältä näin. Hyvät viikonloput vaan kaikille. Morjes!